No mä oon Mikko Meriläinen, soundipäätoimittaja ja oon tosiaan tehnyt tätä hommaa nyt 5 vuotta. Eli 5 vuotta sitten musta tuli, no 5,5 vuotta sitten päätoimittajaksi. Sitä ennen olin soundin toimitussihteerinä parin vuoden ajan ja sitten soundin avustajana on ollut tuolta vuosituhannen vaihteesta asti. Freelance-toimittajana aikaisemmin ja sitten levyyhtiön palveluksessa Poco Recordsilla AR:nä. Siinä lyhyesti työhistoria. Ja tällä hetkellä tosiaan vastaan päätoimittajana kaikesta, mitä printtilehteen liittyy tälle niin kuin toimitukselliseen puoleen. Myöskin teen juttuja itse, mutta ennen kaikkea sitten koordinoin lehden toimintaa laajemmin. Mä oon opiskellut Jyväskylän yliopistossa journalistiikkaa kandiksi ja sitten oon käynyt myös maisteriohjelmaa Tampereen yliopistossa, koskaan valmistumatta, mutta kandi on siis journalistiikan tutkinto, mikä mulla on. Joo, Timo Kanerva tosiaan siinä vaiheessa, kun mä tulin päätoimittajaksi, niin Timo oli ollut hommissa 38 vuotta noin. Eli ihan siltä saunin perustamisvuodesta asti. Valdemar Vallen, jos kerkisi olla siinä muutama kuukauden saunin päätoimittajana, ja sitten Timo siirtyi Ruoriin silloin perustamisvuonna. Eli Timo käytännössä teki koko soundin ja loi sen, mitä se tälläkin hetkellä on. Joten totta kai se oli ihan valtavan iso paikka ottaa. Mutta myös hyvä paikka ottaa, koska Timo oli tehnyt niin vakaan lehden, että se oli luonut sille soundille niin vakaan perustan, niin uskolliset lukijat ja sellaisen selkeän linjan. Soundin vahvuus aina on ollut Timon ohjauksissa. Ja mä oon yrittänyt pitää sitä samaa linjaa, että me ei turhaan hötkyillä niin kuin äkillisten muutosten perässä. Me ollaan yritetty pitää niin kuin sitä vuosikymmenten linjaa, joka kestäisi myös niin kuin, vaikka tietyt musiikilliset trendit saattaisi olla hetken alempana tai ylempänä, niin yritetään pitää niin kuin se päälinja selkeänä, niin kuin, että soundi pysyisi soundina eikä lähtisi tekemään mitään äkkiliikkeitä ilman vakavaa pohdintaa. Joten se oli sinänsä niin kuin sekä helppo paikka istua, koska istua siihen, että lehti oli niin hyvässä mallissa, ja mutta sitten toisaalta niin kyllähän se oli aika hirvittävää, koska siihen niin kuin tosiaan lehti henkilöityi Timo niin vahvasti. Timo oli sen tehnyt. Niin tavallaan kaikkien pienenkin muutosten, mitä niin kuin luontevasti haluaa tehdä, kun haluaa kuitenkin tehdä omakin näköistä lehteä, niin kaikkien pientenkin muutosten tekeminen tietysti niin kuin tuntuu isolta omassa päässä. Mutta myöskin lukijoiden mielestä, että lukijat on kuitenkin, soundilukijat on hyvin herkkiä reagoimaan ollut aina muutoksiin, mikä on päätoimittajalle tosi hyvä juttu, koska saa paljon palautetta. Puoleen ja toiseen saa niin kuin palautetta sekä niin kuin sellaista palautetta, että kaivataan muutoksia, mutta myös sitten kun muutoksia tehdään, niin niihin myös reagoidaan aika herkästikin. Tällä hetkellä soundin lukijakunta on sellaista kolmesta, niin kuin päähaarukkaan 3-5 ylöspäin olevaa musiikin intohimoista kuluttajaa. Miehiä on enemmän kuin naisia, mutta naisiakin on ollut sellainen lähes kolmannes mukana. Se vaihtelee aika paljonkin, mutta se ikäjakauma on vähän vuosien mittaan, niin kuin rockin kuluttajaryhmät muutenkin, niin on vanhentunut. Eli soundia tehtiin vielä 10-15 vuotta sitten nuoremmalle porukalle kuin nykyään. Se johtuu myös osittain siitä, että soundin lukijakunta on säilynyt osittain samana ihan 75 vuodesta asti. Että meillä on tosi paljon tilaajia edelleen, jotka on lukenut soundia hyvin, hyvin kauan. Ja sen myötä tietenkin myös lukija keski-ikä on sitten siirtynyt. Ja se on tietenkin se ydinryhmä, mikä mun täytyy ja minkä mä haluan huomioida lehteä tehdessä. Mutta sitten totta kai mä haluan myös, että uusia lukijoita tulee ja haluan myös, että se ei pelkästään ukkoonnu se porukka, että sieltä toisestakin päästä tulisi lukijoita. Ja sen eteen tehdään koko ajan työtä, mutta se on haasteellista pystyä vetämään sitä nuorta porukkaa mukaan. Sekä sen takia, että rockmusiikkia tällä hetkellä on kaikkein suosituinta nuorisomusiikkia, kuten hyvin tiedämme. Ja toisaalta printtimedia ei ole nuorison mediatottumusten niin kuin ykkössijalla, mikä on ihan yleisesti myöskin alalla tiedossa. Mutta sitten taas toisaalta rockmusiikin kuluttajissa on enemmän sellaista perinnetietoista, mikä heijastuu myös niin kuin fyysisten levyjen suosimiseen edelleen. Niin se myös näkyy että siinä, että kyllä printtimedia halutaan lukea selvästi enemmän kuin ehkä jos me oltaisiin suuntautuneet johonkin muuhun musiikkigenreen.